Jumalan valtaistuimen jälkeen Jumala loi enkelit valosta, ja niitä on lukuisia. Jumala loi heidät vahvoiksi palvonnassa ja fyysisessä muodossa, tarkoituksenaan noudattaa Jumalan käskyjä. Ne ovat komean näköisiä ja kooltaan valtavia, niillä on siivet ja niillä on monenlaisia muotoja. He ovat kuolemattomia, eivätkä he koskaan ole tottelemattomia Jumalaa kohtaan. Seitsemännellä taivaalla siellä on Sidratul Muntaha, lähellä paratiisin asuinpaikkaa. Puu merkitsee äärimmäistä rajaa seitsemännessä taivaassa, jota kukaan ei voi ylittää, eivät edes enkelit. Tämä valtava puu kattaa kaikki paratiisit ja taivaat. Puulla on ääretön määrä oksia, jokaisessa oksassa on ääretön määrä lehtiä, jokaisella lehdellä istui valtava enkeli. Puun juuri on taivaan 6. kerroksessa, sen lehdet ovat kuin norsun korvat, ja sen hedelmät ovat kuin suuria purkkeja. Ja siellä on seitsemännellä taivaalla, pyhä paikka enkeleille sijaitsee nimeltään Baitul Mamor, jossa 70 000 enkeliä palvoo päivittäin, eivätkä he voi palata sinne uudelleen enkelien suuren määrän vuoksi, ja tuore erä tulee siihen päivittäin. Ja jokaisella taivaalla siellä on talo, joka on täynnä enkeleitä, jotka tulevat sinne palvomaan. Ja talon nimi, joka on ensimmäisessä taivaalla, on Baitul Izzah, ja sen enkelin nimi, joka johtaa enkeleitä palvonnassa, on Ismael. Muhammed, rauha ja siunaukset hänelle, sanoi: kaikilla taivailla ei ole tilaa jalalle tai edes sormen nivelelle tai kädelle, jossa ei ole kumartunutta enkeliä tai kumartavaa enkeliä, kun ylösnousemuksen päivä tulee. Silti he sanovat, emme olisi palvoneet sinua niin kuin ansaitset tulla palvotuksi, ellemme olisi tehneet niin ilman, että olisimme määrittäneet kumppaneita kanssasi. Kun he palvovat, ne tekevät rivistä täydellisen ja pitävät lähellä toisiaan ja täyttävät rivin aukot. Ja näin Muhammed, rauha ja siunaukset hänelle, käski meidät palvomaan. Puhutaanpa nyt Gabrielista, hän on arkkienkeli, hänellä on korkea kunnia ja korkea asema Jumalan jälkeen. Kaikki enkelit tottelevat Gabrielia, Jumala luottaa häneen suuresti. Siksi hän oli lähettiläs Jumalan ja hänen profeettojensa välillä, tottunut laskeutumaan heidän luokseen paljastuksilla. Hänellä on 600 siipeä, ja kunkin siiven välinen etäisyys on kuin idän ja lännen välinen etäisyys. Jokainen siipi täytti horisontin. Hänen siivistään putoaa kaikenvärisiä helmiä ja jalokiviä. Mikael on myös arkkienkeli, kuka on vastuussa sateista ja kasveista. Hänellä on avustajia, jotka tekevät mitä hän käskee heidän tekemään, Jumalan käskystä. He jakavat tuulet ja pilvet sisään Jumalan, kaikkivaltiaan tahdon mukaan. Ja siellä on myös Angel of Mountains. Ja jokaisella ihmisellä on enkeli, jonka tehtävänä on suojella häntä hänen unensa ja hereillä ollessaan. Ja siellä on äänitysenkelit, yksi istuu oikealla ja yksi vasemmalla, he ovat tarkkailijoita, yksi kirjaa hyviä tekoja ja toinen kirjaa pahoja tekoja. Mitä tulee kuoleman enkeliin? Hänen nimeään ei ole tehty selväksi Koranissa eikä profeetta Muhammedin, rauha ja siunaukset hänelle, autenttisissa sanoissa. Kuoleman enkeli vie sielusi, silloin sinut viedään Jumalasi luo. Hänellä on myös auttajia, jotka erottavat ihmisen sielun ruumiista, kunnes se saavuttaa kurkun. Jolloin kuoleman enkeli ottaa sen käteensä ja milloin hän ottaa sen, hän ei jätä sitä käteensä kauempaa kuin silmänräpäyksessä ennen kuin hänen avustajansa ottavat sen ja heittävät sen soveltuviksi käärinliinoihin. Ne, jotka tekevät elämässään väärin. Kuoleman enkeli vie heidän sielunsa tuskaan, kun enkelit ottavat heidät kuoliaaksi, lyövät heidän kasvojaan ja selkänsä. Ja ne, jotka olivat vanhurskaita elämässään, kuoleman enkeli vie heidän sielunsa helposti ja kunnioittavasti. Ne, jotka enkelit ottavat kuolemaan hyviksi ja puhtaiksi, enkelit sanovat, rauha teille, astu paratiisiin sen takia, mitä teit. Sitten he nousevat sielun kanssa, jos se on vanhurskas sielu, taivaan portit ovat sille avoinna, mutta jos se ei ole vanhurskasta, taivaan portit pysyvät suljettuina ja sielu heitetään alas maan päälle.
Ja siellä ovat haudan enkelit, Munkar ja Nakir, he ovat vastuussa haudan oikeudenkäynnistä, ja heidät on tuomittu haudan asukkaan kuulustelemisesta, hänen Jumalastaan, hänen uskontonsa ja hänen profeettansa. Ja he koettelevat vanhurskaita ja syntisiä, heillä on mustat kasvot ja siniset silmät, ja heillä on hampaat, heidän fyysiset muodonsa ovat häiritseviä, ja heidän äänensä ovat pelottavia. Paratiisin vartija on enkeli, jonka nimi on Ridvan, ja helvetin vartija on Malik. Nyt kun puhutaan Rafaelista, hän on myös arkkienkeli, Jumala on valtaistuimen yläpuolella, ja kuten kerroimme teille aiemmin Jumalan valtaistuimen kantajasta, että hänen korvalehtensä ja olkapäänsä välinen etäisyys on 700 vuotta. Ja Rafael on yksi valtaistuimen kantajista, ja hän puhaltaa pasuunaan Jumalan käskystä 3 kertaa, ensimmäinen trumpetti tulee olemaan kauhu. Toinen trumpetti on pyörtymisestä, ja 3. tulee olemaan ylösnousemuksesta.